isos hommes. Se oli Satu Sopanen ja Tutti Orkesteri, ja nyt saa taputtaa ihan valtavasti! Tervetuloa, tervetuloa, kiva kun oot täällä. Tervetuloa, tervetuloa, kiva kun oot täällä. Ai, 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 kiva kun oot täällä. Tervetuloa lasten konserttiin. Ensimmäisenä meidän pitää testata, että onko teillä kaikki konserttivälineet mukana. Lapset, huomio, onko teillä vilkutuskädet mukana? On, hienoa! Aikuiset, huomio, onko tullut läpsyttelykädet mukana? Lapset, huomio, onko tullut surina suut mukaan? Hienoa, hienoa. Ja vielä tärkeä asia kaikille, onko tullut taputuskädet mukaan? Hyvin toimii.
pyörinyt ympäri. Saksassa. Guten Tag. Ja bussiin. Pyörätte pyörinyt ympäri. Ympäri ja ympäri. Pyörätte pyörinyt ympäri. Koko päivän. Ja hyppijät pyyhkivät piu piu piu. Piu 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 ja piu piu piu. Hyppijät pyyhkivät piu piu piu. Koko päivän. How do you do? Kun sanon päivää, kaikki sanomme. How do you do? Ja bussi kutsuu. Pyörätte pyörivät ympäri, ympäri ja ympäri. Pyörätte pyörivät ympäri, koko päivän. Ja torvi se tööttäsi tö, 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 ja tö, tö, tö. Torvi se tööttäsi tö, tö. Siellä Peikkometsässä nimittäin sellaisia pienen pieniä, vikkeliä, ne menee kovaa vauhtia, kovaa vauhtia ja sanovat, että orava. Ei ole orava. Keksittekös mitään se voisi? Pojat. Hiiri. Hiiri. Metsähiiri. Metsähiiri. Näin on. Ja metsähiirillä on kuulkaa kesä ohi. Ja alkaa pesän rakennuspuuhat, koska syksy tulee kesän jälkeen. Ja pesät pitää puhdistaa ja uudet pitää valmistaa. Meillä on kiire. Nyt on kiire. Apuvoimia lapset, kädet eteen. Ja aikuiset myös. Ja kiire, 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 kiire. Sanan jalkaan touhuun on. Ja kiire, kiire! Pesä
hiiret, osaatko tehdä tällaisen ympyrän? Pikku kukura, pikku kukura, pikku kukura. No entäs?
kukura, pikku, kukuru. Kukuru. Ja nyt viimeinen hyppy ilmaan. Valmiina. Paikollaan ja korkealle mennään. Jos on vauvas ylitse, niin nosta nyt korkealle ilmaan. Valmiina. Minä huomasin, että meillähän on täällä tällainen pussi. Tässä lukee, että... Mitä tässä lukee? Juuri niin, siinä lukee, että laulupussi. Ja tämä pussi sisältää jotain yllätyksiä. Ja meidän pitää saada se laulamalla auki. Se laulu menee näin. Oliko pojat nopeampia kuin joku teistä? Ei ollut. Mitenköhän tämä onnistuisi, kun minä huomasin tässä juuri sinä, tyttö. Sinä olit niin nopea, että käsi tuli kuin raketti ilmaa. Sinäkin olit ja nyt minun pitäisi päästä tuonne. Nyt tarvitaan vähän avuvoimia. Minäpäs tulen sinne. Hips heip, noin. Ja tässä oli nämä supernopeat. No niin, te olitte yhdessä. Nyt te voitte laittaa sen käden. Löytyykö sieltä jotain kovaa? Löydätte sitten jotain kovaa. Löytyykö? Se ei olekaan kovaa. Se voidaan laittaa vielä. Sekään ei ole kovaa. Löytyykö jotain kovaa? Nyt löytyy. Nyt löytyy. Kiitos. Olisikos aplodit? Täällä oli huikea. Huikea tytön, taito tytön. Osoittaa. Ja nyt, koska minä en ole tätä katsonut, eikä pojankaan, tämä on yllätys, yllätys. Mitä tässä lukee? No nyt minä pyydän aivan hiljaisuutta, koska täällä on reippaita tyttöjä, jotka sanoo isoon ääniin, että mitä täällä lukee. Kuulitteko? Mitä? Siellä luki, että... Hyttys Hubert! Kiitos tytöt ja kiitos! Se tarkoittaa, että meidän pitää lähteä Hyttys Hubertin kanssa rakettiajelulle, kunhan minä pääsen tuonne lavalle. Hei, tuuksä auttaa? Noin! Perillä! Raketit valmiina! Ylös! Raketit lähtökuoppiin! Ja kun minä lasken kolmeen, laitetaan raketit mäkkänä lennolle. 1, 2, 3! No niin, ja tästä lähtee hyttyset. Mä olen pieni peto, oi hyttys Hubert vaan. Kas täältä pesee veto, sä kurjan syyn saan. On ammatti tää mulla, niin ainut lahjinen, et ennen kuin sä huomaat, näin mennään. Ai, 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 hyttys Hubert on. Ai, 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 hyttys Hubert on. Ai, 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 hyttys Hubert on. Ja aivan kohta pistän sua ohimoon. Ai, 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 hyttys Hubert on. Ai, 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 hyttys Hubert on. Ai, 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 hyttys Hubert on. Ja aivan hän luulet, että suojaa sua ihon kerros tuo, kun tunnen kaikki metkut ja vaivaa pieni luo. Ja vahdin sua kuin kissa, et kyllä arvataa, kun laulut tänä alkaa käy raapimaan. Ai, ai, ai.
siinä laskeutuu. Ja se laskeutuu. Ja se laskeutuu tähän näin. Näin. Täällä on joku käärä. Tällainen näin. Tämä on varmaan joku yllätys. Tämä on ihan varmasti yllätys. Pitäisköhän mennä katsomaan? Katso, jännitä. Jos minä annan Pasi sinulle, anna sinä Mikolle, Mikko antaa Heikille ja Heikki katsoo. Noniin, yllätys. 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 Tos. Mitä se on? Siinähän on jättipiirakoita. Ihan totta. Se varmaan tarkoittaa sitä, että meidän pitää teille kertoa salainen jättipiirakkaresepti. Se on helppo homma. Mikko, sinä saat olla pääleipuri. Minä saan olla pääleipuri. Ja täällä olisi sitten pikkuleipureita avuksi. Apuleipureita. Ja minä pidän tätä reseptiä ylhäällä, niin katsotaan kuinka hyvä. Piirakkareseptit ja ohjaat saadaan aikaiseksi. Leivotaan jättipiirakoita. Vielä leivotaan jättipiirakkaa. Vielä leivotaan jättipiirakoita. Vielä leivotaan jättipiirakkaa. Voi veljet jättipiirakoita. Voi veljet jättipiirakkaa. Voi veljet jättipiirakoita. Voi veljet jättipiirakkaa. Vielä jättipiirakoita. Vielä jättipiirakkaa. Vielä jättipiirakoita. Vielä jättipiirakkaa. Tuliko valmista? Joo. Ei tullut, täällä on vielä taikina aivan kesken. Vielä pitää leipää. Minä pistän reseptin tähän näin. Ja otetaan kaikki kiinni kaulimesta ja lähdetään hommiin. Vielä leivotaan jättipiirakoita. Vielä leivotaan jättipiirakkaa. Vielä leivotaan jättipiirakoita. Vielä leivotaan jättipiirakkaa. Se on näin iso. Voi veljet jättipiirakoita. Voi veljet jättipiirakkaa. Voi veljet jättipiirakoita. Voi veljet jättipiirakkaa. Niitä on näin monta. Vielä jättipiirakoita. Vielä jättipiirakkaa. Vielä jättipiirakoita. Vielä jättipiirakkaa. Kyllä tuli valmista. Kiitos leipureille. Voi Jukra. No. Näettekö muuten kuinka paljon on värejä tuolla? On. Pinkkiä näkyy. On. Minä teenkin väritestin teille. Pojat, mikä tämä väri on? Vihreä. Ei ole, kun tämähän on. Niin, se on sininen. Jaa, tämä on tietysti. Niin on. No, mutta mikä on tämä? Oliko se oranssi? Joo. No, mikäs on sitten? Ai, tämä. Aika hyvin osa. Tiedättekös mukaan kaikki värit? No nyt tulee vaikea. Nyt vaikee. No entäs tämä? Ei olekaan. Niin! Minullekin on kerrottu, että se on turkoosi. Joo. Sitten tulee vielä vaikee. No mikä tämä olikaan?
Ja, no oi että, voi että, voi tässä. Tätä ette tiedä. No että... Jos te kerran kaikki värit tiedätte, niin sitten minä suostun teidän kanssa leikkimään värien etsintään. Sopiikos? Se onkin sitten semmonen tehtävä, että ottakaa taikakiikarit silmille. Ihan joka ikinen. Ja katselkaapas ympärillenne, löytyykö värejä? Löytyykö vaikka valkosta jostain? No niin. Ja nyt tulee leikin säännöt. Teidän pitää kiikareilla katsella, löydättekö ne värit, mitä minä täältä laulan tai pojat laulavat. Ja sitten kun se vaatteen väri tai se väri on teillä omissa vaatteissa tai kaverin vaatteissa, pitää tehdä joku taitotehtävä. Ja minä olen leikin johtaja ja kerron, minkälaisia tehtäviä pitää tehdä. Onko selvät säännöt? Hyvä. Kiikarit silmille ja etsimään. Jotain sinistä. Mille? Jotain vihreää. Kielellä päällä. Jotain vihreää. Jotain valkoista. Kielellä on päällä jotain valkoista. Se on vuoro heilua, kello on jotain valkoista. Se on vuoro heilua, kello on jotain valkoista. Kuka? Mikko? Päällä jotain mustaa. Kenellä on päällä jotain mustaa. Sen on vuoro ratsuttaa, kello on jotain mustaa. Sen on vuoro ratsuttaa, kello on jotain mustaa. Sitten pitää ottaa vaan viimeinen väri. Okei. Minkähän valkkais? On aika monta väriä. Nyt mä tiedän. Nyt ne suhina suu. Ihan hiljaa, koska minä kajan.
sen viimeisen värin. Nyt jos oikein kuuntelette hiljaa, te voitte kuulla mikä se viimeinen väri on. Ai, että on monta väriä. Kuuletteko te? Ottakaa kuuntelu korvat esiin. Ihan mitä vaan, ihan mitä vaan. No sen on vuoro pomppia, ellen ihan mitä vaan, ihan mitä vaan. Ja sen on vuoro pomppia, ellen ihan mitä vaan, ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan, ihan mitä vaan, ihan mitä vaan. Juhlia, vai mitä sanotte pojat? On. 30 vuotta Tutti-orkesteri on saanut lavalla laulaa. Ihanaa, kiitos että olette olleet meitä kuuntelemassa. Nyt olisi vihoviimeisen kappaleen aika. Ja sen jälkeen meille tulee tuohon kulmaan ihan pikkiriikkinen levypiste, jos kiinnostaa. Tai voi tulla vaikka vaan halimaan ja toivottamaan hyvää loppukesää. Mutta sitä ennen aikuisille tehtävä. Miten tämä jatkuu? Jos sun lysti on niin... Juuri niin. Tämän kappaleen muoto toivotamme teille kaikille ihanaa ja mahtavaa lämmintä kesää. Halatkaa toisianne ja olkaa iloisella mielellä. Nähdään taas seuraavalla keikalla. Lauletaan silti kaikki vaan mukana ja saa seistäkin. Jos sun lysti on, niin kädet nyt pelyä. Jos sun lysti on, ja tiedät sen, niin varmaan myöskin näytät sen. Jos lysti on, niin kädet nyt pelyä. Jos sun lysti on, niin läpsyttele näin. Jos sun lysti on, niin läpsyttele näin. Jos sun lysti on, ja tiedät sen, niin varmaan myöskin näytät. Jos sun lysti on, niin kävistele näin. Jos sun lysti on, niin tiedät sen, niin vaikka myöskin täytät sen. Lysti on, niin kävistele näin. Jos sun lysti on, niin sano, se on kesä! Se on kesä! Jos sun lysti on, niin sano, se on kesä! Se on kesä! Jos sun lysti on, niin tiedät sen. Kaikki tämä tee. Se on kesä! Jos sun lysti on, niin kaikki tämä tee. Se on kesä! Jos sun lysti on ja tiedät sen, niin varmaan myöskin näytät sen. Jos lysti on, niin kaikki tämä tee. Se on kesä! Ja sitten tönistelyä. Ja aikuisetkin saa hypätä valmiina paikoillenne! Kiitos, Tutti-orkesteri kiittää! Mitä pitäisi kylmällä teille nyt tossa?